Pienestä asti mä oon aina piirtänyt ja maalannut, ollut kynä kädessä ja kuvittanut kaikkea, mitä mä näen. Mä nautin silloin, kun mä pääsen siihen on the zone, semmoiseen hyperfokukseen. Se tapahtuu kyllä hyvin usein. Ajantaju häviää, nälkä häviää, ei tajua käydä edes vessassa. Se vie ihan mukanaan. Sitten vaan huomaa yhtäkkiä, että oho, nyt on mennyt niin kuin tosi monta tuntia. Mulla on ollut yrittäjänä, sanotaanko rankkakin kausi jossain vaiheessa, jolloin niin kuin paneutui töihin tosi syvästi, teki tosi pitkää päivää, ympäripyöreitä viikkoa ja unohdin ja ei edes kiinnostanut pitää silleen huolta itsestään, vaan teki vaan töitä koko ajan. Ja silloin oltiin huonossa paikassa, se ei tuntunut hyvälle. Se ei kanna kovin pitkään sellainen homma. Jokainen voi tehdä sitä, mikä on se, mihin itsellä on se palo. Mikä on se oma juttu. Että kun vaan pistää sen oma ajatuksen ja sielu siihen hommaan ja lähtee sydämellä tekemään, niin se kantaa. Tahtoisin kiittää tosi monia ihmisiä. Äitiäni, puolisoani, lapsiani, itseäni. Mä oon tehnyt itse kanssa ihan tosi paljon. Ja kyllä mä haluan kiittää itteeni. Häikäilemättä.